uuden videon pariin. Meillä on tänään erikoiskuvaaja Aleksi Pärnänen. Täältä! Aleksi! Tästä. Ei mukaan video. Ei oo runkkari. Tuu vähän lähemmäs runkkari. Et saa runkkari. Tämä on Timi Tuulen Eeriksen tuttuja. Myös pyörälähyppelystä 2. Kuvaa minuakin. Mä kuvaan teet molempia. Oliko se siinä? Ei. No niin, sitten on Eeriksen yksityinen. Tämä video saattaa saada tilaajia. Niin saattaa. No niin, Pärnänen on erittäin hyvä video kuvaamaan. Mä laitoin Facebookiinkin videon, kun mä olin kuvaamassa tabletilla ralleissa. Sitten on mun yksityinen. Sen jälkeen tuli Tiina, sitten lisää videoita. Niin. Joo. Mitä sä Eeris hajotat mun kännykkää? Ei se ollut Mä pudottaa siihen hiekkaan mun kappale. Se ei ollut lähelläkään. Joo, Ei ollut lähelläkään. Ei ollut lähellä. No niin, Jakku, vedä jo. Ja sitten